Tulorekisterin sähköisessä asiointipalvelussa voit ilmoittaa tiedot maksamistasi palkoista ja muista suorituksista palkkatietoilmoituksella. Tällä videolla näet yhden esimerkin palkkojen ilmoittamisesta. Koska olet antamassa uutta palkkatietoilmoitusta, valitse palkkatietoilmoitus. Jos haluat käyttää aiempaa ilmoitusta uuden ilmoituksen pohjana, hae aiempi ilmoitus annetut ilmoitukset sivulta. Palkkatietoilmoitus on jaettu 7 osaan. Voit navigoida ilmoituksella myös painamalla vaihepolun numeroita. Aloita ilmoittamalla suorituksen maksupäivä ja palkanmaksukausi. Maksajan ilmoitusviite yksilöi antamasi ilmoituksen. Jos et anna viitettä, tulorekisteri muodostaa sen puolestasi. Ilmoitusviitteellä voit myöhemmin hakea tiettyä ilmoitusta ja kohdentaa mahdollisen korjauksen. Anna seuraavaksi ilmoituksesta lisätietoja antavan henkilön yhteystiedot. Anna puhelinnumero kansainvälisessä muodossa. Kun olet tarkastanut antamasi tiedot, siirry eteenpäin valitsemalla seuraava. Maksajan nimi, asiakastunniste ja osoite on tuotu ilmoitukselle valmiiksi tulorekisterin asiakastiedoista. Tarkista tiedot. Jos maksaja on toiminut sijaismaksajana tai ulkomaisella työnantajalla on Suomessa edustaja, ilmoita lisätietoja. Siirry sitten eteenpäin valitsemalla seuraava. Syötä seuraavaksi tulonsaajan tiedot. Valitse ensin tunnisteen tyyppi ja syötä tunniste, esimerkiksi henkilötunnus. Ilmoita myös tulonsaajan etu- ja sukunimi. Annetaan seuraavaksi tulonsaajan vakuutustiedot. Ne ilmoitetaan yleensä silloin, kun maksetaan palkkatuloa. Ilmoita kohdassa tieto työeläkevakuutuksesta, minkä eläkelain mukaan tulonsaaja on vakuutettu, esimerkiksi työntekijän työeläkevakuutus. Ilmoita myös työeläkelaitoksen yhtiötunnus ja eläkejärjestelynumero. Lisätietoa tietojen antamiseen saat infopainikkeista. Jos tulonsaajaa ei tarvitse vakuuttaa, rastita vakuuttamisen poikkeustilanteet kohdassa ne vakuutukset, joita tulonsaajalle ei tarvitse ottaa. Kun olet antanut tiedot vakuutuksista, siirry seuraavaan vaiheeseen valitsemalla seuraava. Ilmoita maksetut suoritukset sivulla tulonsaajalle maksetut suoritukset ja niistä vähennettävät erät. Käytettävän tulolajin pitää vastata todellista maksutilannetta. Ohjeita tulolajien käyttöön saat infopainikkeesta. Aloita painamalla lisää tulolaji tai vähennettävä erä. Huomaa, että esimerkiksi palkka ja luontoisetu lisätään erillisinä tulolajeina. Valitse valikosta tilanteeseen sopiva tulolaji. Voit hakea tulolajia valikosta nimellä tai koodilla. Ilmoita tulonsaajalle maksettu rahapalkan määrä ja ilmoita halutessasi tulon ansaintakausi. Jos maksetun suorituksen ansaintakausi on sama kuin palkanmaksukausi, paina ansaintakausi on sama kuin palkanmaksukausi, jolloin palkanmaksukauden päivämäärät kopioidaan tähän. Tarkista antamasi tiedot ja lisää tulolaji ilmoitukseen painamalla tallenna. Näet ilmoittamasi tulolajit maksetut suoritukset sivulla. Jos huomaat tiedoissa korjattavaa, voit muokata niitä painamalla muokkaa tulolajia tai voit poistaa tulolajin kokonaan ilmoitukselta. Lisätään toinen tulolaji painamalla lisää tulolaji tai vähennettävä erä. Tässä esimerkissä työntekijällä on käytössään autoetu. Ilmoita luontoisedun määrä ja halutessasi ansaitakausi. Luontoiseduista ja kustannusten korvauksista pitää antaa myös lisätietoja.
Autoedusta pitää ilmoittaa autoedun tyyppi ja auton ikäryhmä. Tarkista antamasi tiedot ja lisää tulolaji-ilmoitukseen painamalla Tallenna. Jos olet tehnyt palkasta ennakonpidätyksen tai vähentänyt siitä sosiaalivakuutusmaksuja, lisää ne samalla tavoin ilmoitukseen. Kun olet lisännyt kaikki maksetut suoritukset ja vähennettävät erät, siirry eteenpäin valitsemalla Seuraava. Ilmoita seuraavaksi tulonsaajan ammattiluokka. Valitse ensin ammattiluokan tyyppi, esimerkiksi Tilastokeskuksen ammattiluokitus, ja lisää ammattiluokan tunniste. Seuraavaksi voit halutessasi ilmoittaa tulonsaajan palvelussuhteeseen liittyviä tietoja, esimerkiksi palvelussuhteen voimassaoloajan. Alempana samalla vaihesivulla kohdassa Poissaolot voit ilmoittaa tulonsaajan poissaolot tai antaa tiedon siitä, ettei poissaoloja ole ollut. Ilmoita poissaolojen ilmoitusjakso. Jos tulonsaaja ei ole ollut jakson aikana poissa, niin tämä tieto riittää ja voit siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Jos tulonsaajalla on ollut poissaoloja, voit ilmoittaa ne palkattomissa ja palkallisissa poissaoloissa. Tarkista antamasi tiedot ja siirry seuraavaan vaiheeseen valitsemalla Seuraava. Tällä sivulla ilmoitetaan tulonsaajaa koskevat kansainvälisen työskentelyn tiedot. Jos kyse ei ole kansainvälisestä tilanteesta, siirry suoraan eteenpäin valitsemalla Seuraava. Tarkista antamasi tiedot esikatseluvaiheessa. Paina lopuksi Lähetä. Näet näytöllä kuittauksen ilmoituksen onnistuneesta lähettämisestä. Ilmoituksen viitteellä voit hakea ilmoitusta sivulla Annetut ilmoitukset. Lisätietoa ja ohjeita ilmoittamiseen on osoitteessa tulorekisteri.fi.